Nimeni on Elisa. Olen 28-vuotias. Asun Helsingissä, mutta sydämeni ei asu luonani. Jokainen aamu tuntuu samalta. Pitkä päivä, jota en valinnut. Puhelimeni soi yhä uudelleen. Soittaja on äitini. Hän ei koskaan kysy, olenko onnellinen. Hän soittaa vain muistuttaakseen, miten minun pitää elää. Tänään hän lähetti viestin. Elisa, muista huominen juhla. Tärkeitä ihmisiä tulee. Ole täydellinen. Isäsi esittelee sinut taas Tanelille. Tuijotin viestiä ja suljin silmäni. Halusin huutaa. Kuiskasin hiljaa. Miksi he eivät anna minun hengittää? Minulla oli kaikki, mitä rahalla saa. Vaatteita, iso asunto, auto. Mutta kukaan ei kysynyt, mitä todella halusin. Vanhemmillani oli useita hotelleja ympäri Helsinkiä. Ihmiset kutsuivat heitä menestyneiksi. Minä kutsuin heitä vieraiksi. He uskoivat, että rakkaus on valvontaa. He uskoivat, että valta tuo rauhan. Mutta minä olin nähnyt, kuinka yksinäisiä he olivat. He eivät koskaan nauraneet yhdessä. He puhuivat kuin liikekumppanit. En halunnut sellaista elämää. Äitini sanoi, että Taneli on minulle täydellinen mies. Hän oli rikas, kohtelias ja hyvästä perheestä. Mutta kun puhuin hänen kanssaan, mä tunsin itseni tyhjäksi. Hän puhui vain itsestään, uudesta autostaan, seuraavasta diilistään, seuraavasta matkastaan. Kerran sanoin hänelle, pidän yksinkertaisista asioista. Hän hymyili ja sanoi, unohdat sen, kun sinulla on kaikki. Silloin jokin minussa hajosi. En halunnut kaikkea. Halusin vain rauhaa. Sinä yönä en saanut unta. Vanhempieni sanat soivat päässäni. Kiität meitä vielä myöhemmin. Mutta entä jos en koskaan kiitä? Entä jos kadotan itseni vain miellyttääkseni heitä? Istuin ikkunalla ja katsoin kaupungin valoja. Helsinki näytti elävältä, mutta sisälläni kaikki oli kuollutta. Sitten mieleeni tuli pieni ajatus. Se oli vähän villi, vähän hullu. Mutta ajatus sai minut hymyilemään ensimmäistä kertaa sinä päivänä. Kuiskasin, ehkä yllätän heidät tällä kertaa. Seuraavana aamuna katsoin itseäni peilistä. Silmäni näyttivät väsyneiltä, mutta niissä oli jotain uutta. Rohkeutta. Sanoin hiljaa, en elä enää kuin sätkynukke. Taloudenhoitajani tuli sisään ja sanoi, rouva, äitine soitti taas. Hymyilin. Sano hänelle, että olen varattu. Hän katsoi minua järkyttyneenä. Kukaan ei ollut puhunut äidilleni noin. Koko päivän mietin suunnitelmaani. En tiennyt, miten onnistuisin. Tiesin vain, että tarvitsen apua. En ystävältä. En Tanelilta. Joltakulta muulta. Joltakulta, jolle nimeni on yhdentekevä. Rahani yhdentekevät. Halusin jonkun, joka näkee minut ihmisenä. Ei palkintona. En tiennyt, mistä sellaisen löytäisin. Mutta tunsin, että jokin veti minut ulos. Illalla kävelin puistoon lähellä asuntoani. Istuin penkille ja katselin ihmisiä. Perheet nauroivat yhdessä. Parit pitivät toisiaan kädestä. Ohut kipu kulki sydämeni läpi. Saanko tuollaisen joskus? Kuiskasin. Sitten näin miehen istumassa yksin suihkulähteellä. Hänen vaatteensa olivat vanhat. Hänen kätensä näyttivät karheilta, mutta hänen kasvoillaan oli rauha. Sellaista rauhaa en tuntenut kotona. Hän näytti levolliselta, kuin maailma ei voisi satuttaa häntä. En tiedä miksi, mutta jalkani veivät minut hänen luokseen. Hän nosti katseensa. Katseemme kohtasivat. Sydämeni alkoi lyödä nopeammin. En tuntenut pelkoa, vain uteliaisuutta. Hetken aika näytti pysähtyvän. Hän odotti, että sanoisin jotain. Lopulta sanoin, anteeksi, tarvitsen apuasi. Hän näytti hämmentyneeltä. Minun apuani? Nyökkäsin. Kyllä. Huomenna iltana. Tarvitsen sinua juhlissa. Maksan sinulle. Hän rypisti otsansa.
Haluatko, että tulen juhliin? Nyökkäsin taas. Ystäväkseni. Vain 1 illaksi. Hän räpäytti silmiään yllättyneenä. Sitten hänen huulilleen ilmestyi pieni hymy. Olet tosissasi, vai? Nyökkäsin. Kyllä. Hän katsoi maahan ja sitten takaisin minuun. Miksi minä? Sanoin hiljaa. Koska et tunne maailmaani. Hän katsoi kauan silmiini. Sitten hän sanoi. Hyvä on. Jos olet varma, että pystyn siihen. En voinut uskoa sitä. Kiitos, kuiskasin. Hän hymyili hennosti. Toivon, että tiedät mitä teet. Sanoin. En tiedä, mutta haluan valita omat virheeni. Hän nauroi hiljaa. Nähdään siis huomenna. Nyökkäsin. Tule 6 luokseni. Lähetän auton hakemaan sinut, hän sanoi. Nimeni on Aapo. Hymyilin. Elisa. Kun kävelin kotiin, sydämeni tuntui oudolta. Vuosien ajan olin totellut joka sääntöä, mutta tänään olin rikkonut 1, ja se tuntui hyvältä. Katsoin Helsingin taivaalle ja kuiskasin. Tällä kertaa elän itselleni. En tiennyt, että tämä pieni suunnitelma muuttaisi koko elämäni. Juhlapäivänä valmistauduin, kuin olisin menossa omiin hautajaisiini. Mekko oli silkkinen painajainen valkoista kangasta, jonka äiti oli valinnut. Vihasin tapaa, jolla se liukui vartalolleni kuin omistaja. Silti puin sen päälleni. Se oli viimeinen kunnianosoitus heidän säännöilleen. Tasalta 6 Aapo seisoi kadulla. Puku oli niin vanhanaikainen, että se näytti jo trendikkäältä. Solmio oli kallellaan. Hymyilin, kun näin hänet ikkunasta. Hän nousi autoon ja käteni alkoivat täristä. Hei, sanoin, kun hän istui viereeni. Hän tuoksui raikkaalta ilmalta ja hieman katkeralta. Hei, Elisa, hän vastasi. Lähdimme liikkeelle. Ulkona kaupunki lipui ohi, valojen meri. Autossa oli hiljaista, kuin maailma olisi hetkeksi pysähtynyt. Aapo piti käsiään ristissä polvillaan. Joskus hän katsoi ikkunasta. Useimmiten hänen katseensa lepäsi välissämme, kuin näkymätön lanka. Olin miettinyt, mitä hänelle sanoisin. Hän oli ensimmäinen ihminen, joka ei yrittänyt hyötyä läheisyydestäni. Ehkä se oli vain kuvitelmaa, mutta tarrauduin siihen kuin pelastusrenkaaseen. Haluaisitko tietää, minne menemme? Kysyin. Aapo kohautti olkapäitään. Kerrothan sinä sen minulle kuitenkin. Hotelliin. Yhteen niistä, jotka ovat perheeni omistuksessa. Vanhempani järjestävät siellä juhlat. Pysähdyin hetkeksi. Monia ihmisiä, joilla on kaikkea, mutta ei tunteita. Hän nyökkäsi. Katseessa ei ollut tuomiota. Ja minun pitää esittää jotakuta. Poikaystävääni. Sana maistui karhealta suussani. Se tulee olemaan rankkaa. Pelkään. Aapo katsoi minua, tällä kertaa kunnolla. Hänen ruskeat silmänsä olivat tummemmat kuin yö ulkona. Ei haittaa minua, hän sanoi hiljaa. Entäs sinua? Olin hiljaa. Totuus oli, että tämä kaikki väsytti minut. Hotellin aulassa vastassamme oli hajuvesien ja kiillotetun marmorin tuoksu. Äitini seisoi heti vastaanoton takana ja mittasi Aapoa päästä varpaisiin. Hänen huulilleen levisi hymy, kylmä kuin lasinsiru. Elisa, kulta. Hänen äänensä oli harjoitellun lempeä, ja tämä on... Vedimme henkeä. Sitten sanoin, Aapo Laine, hän on poikaystäväni. Äiti kohotti toista kulmakarvaansa. Aapo kumarsi jäykästi. Hauska tavata, hän sanoi. Äiti tarkasteli häntä uudelleen, sitten minua. Olet muuttanut makuasi, rakas, hän sanoi hunajaisella äänellä. Hymyilin enkä vastannut mitään. Salissa vieraat tungeskelivat jo pikkuruisten suupalojen ja liiallisen samppanjan ympärillä. Isäni ilmestyi kuin kenraali, aina päätä pidempi kuin muut. Hänen katseensa oli yhtä aikaa ylpeä ja epäilevä. Elisa. Hänen äänensä oli varoitus samettipuvussa. Isä, minun täytyy esitellä sinulle joku. Jäin itsepintaisesti paikoilleni.
Tuletko, Aapo? Hän nyökkäsi ja seurasi minua. Kaikki katsoivat Aapoa, toiset uteliaasti, toiset sillä inholla, joka varataan ulkopuolisille. Huomasin hänen suoristavan hiukan hartioitaan. Isäni puristi Aapon kättä niin kovaa, että se näytti testiltä. Aapo ei väistynyt. Hän hymyili sillä tavalla, jossa ei ollut yhtään epävarmuutta. Mitä teet työksesi, herra Laine? Isä puhui kuin haluaisi avata Aapon ja luokitella hänet. Olen puutarhuri, Aapo sanoi rauhallisesti. Muutamat päät kääntyivät meihin päin. Näin äitini hienoisen nykäyksen. Kiinnostavaa. Ja miten tutustuitte? Olin valmistellut vastauksen, mutta tiesin, että jokainen valhe oli kipinä matossa. Lenkillä puistossa, sanoin. Aapo tuntee kasvit hyvin. Taustalta kuului naurua. Hiljaista, mutta terävää. Tunnistin Tanelin äänen. Hän seisoi 2 askelta takanamme. Ylävartalo rennosti meihin päin. Yllätät minut, Elisa, hän sanoi ja kosketti leukaansa kuin olisi löytänyt uuden ihmisrodun. Se oli tarkoitus, vastasin, ja ääneni kylmyys yllätti minutkin. Liikuimme syvemmälle saliin. Esittelin Aapon muutamille vanhoille ystävilleni, jotka katsoivat minua kuin uutta lemmikkiä. Kukaan ei kysynyt Aapolta, mitä hän ajattelee. He kysyivät vain hänen taustastaan, kuin hän olisi huonekalu alkuperätodistuksella. Hän vastasi kaikkeen. Rauhallisesti, selkeästi, joskus pienellä ironialla, jonka vain minä kuulin. Huomasin, miten hänen kätensä kosketti välillä kyynärpäätäni, muistuttaakseen minua, etten ole yksin. Myöhemmin, 3 samppanjalasin jälkeen, seisoimme salin reunalla. Aapo kumartui luokseni ja kuiskasi, mitä he haluavat sinulta? Tiesin heti, keitä hän tarkoitti. Vanhempiani, koko seurapiiriä, sitä ääntä, joka minut kasvatti, että sulautuisin, että olen täydellinen ja että teen heidät ylpeiksi, mutten omalla tavallani. Aapo nyökkäsi ymmärtävästi. Näetkö itsesi tuolla? Hän kysyi. Hän osoitti vieraita. Kattoon tippuvaa kultaista valoa ja äänten huminaa, joka sanoi samaa eri väreillä. Pudistin päätäni. En koskaan. Seisoimme pitkään hiljaa. Katselin ihmisiä ympärillämme. He nauroivat. Kasvot melkein samanlaiset. Liikkeet toistuivat kuin huonossa näytelmässä. Olin nähnyt heidät niin usein, että pelkäsin muuttuvani yhdeksi heistä. Aapon silmät pysähtyivät minuun. Tiedätkö, että olet tarpeeksi ilman tätä kaikkea? Hän sanoi. Hänen sanansa olivat niin hiljaiset, että tuskin kuulin niitä. Nielaisin. Kukaan ei ollut sanonut minulle sitä ennen. Suljin silmäni ja toivoin ajan pysähtyvän hetkeksi, että kukaan ei veisi meitä erilleen. Olin unohtanut, miltä toivo tuntuu. Silti se pelotti, koska tiesin, perheessäni toivo on toinen sana kivulle. Aapo ja minä lähdimme juhlasta aikaisemmin kuin piti. En ollut sanonut siitä kenellekään. Tarrasin vain hänen käteensä ja lähdimme ajattelematta sen enempää. Ulkona ilma oli jäätävän kylmä, mutta se tuntui puhtaalta, kuin minut olisi pesty ensi kertaa. Kävelimme hiljaa vierekkäin. Esplanadin näyteikkunat loistivat, mutta tuskin huomasin niitä. Vasta kun seisoimme meren rannalla, Aapo pysähtyi. Vesi oli mustaa ja tyyniä. Vain kaupungin valot kimalsivat siinä kuin rikottu kultaharkko. Haluatko todella palata? Hän kysyi yllättäen. En tiennyt, mitä sanoa. Totuus oli, en tiennyt. En koskaan halunnut palata, mutta en tiennyt, miten eläisin vitriinin ulkopuolella. Minut oli opetettu piilottamaan nämä asiat. Heikkoudet peitettiin, tunteet käärittiin kokoon, kunnes ne tukahduttivat itsensä. En tiedä, miten se tehdään, myönsin. Aapo työnsi kätensä taskuihin. En minäkään. Hän hymyili vinosti. Mutta tiedän, miltä tuntuu olla vieras.
Se riittää usein. Hän ei kysynyt rahaa. Hän ei pyytänyt selitystä. Seisoimme vain siinä, ja hetken tunsin vain hänen hengityksensä ja kaupungin hiljaisen surinan. Ajattelin lapsuuttani, valkoista tapettia lastenhuoneessa, jonka äiti valitsi. Iltapäiviä, jolloin istuin sohvalla hiljaa, hänen puhuessa puhelinpalavereissa. Juhlia, joissa join samppanjaa vesilasista, koska se näytti aidolta. Ja nyt olin yhä se pieni tyttö, joka kuului joukkoon kuulumatta koskaan. Olet erilainen kuin muut, Aapo sanoi äkkiä. Ehkä et mahdu minnekään. Ehkä sekin on ihan okei, nauroin. Se oli ensimmäinen kerta, kun nauroin aidosti välittämättä, miltä se kuulosti. Seisoimme vielä hetken veden äärellä. Myöhemmin Aapo saattoi minut kotiin. Eteisellä hyvästelimme, eikä hän suudellut minua. Hän puristi vain kättäni, kuin peläten katkaisevansa yhteyden. Hississä ylös olin yksin. Odotin katumusta tulevaksi, että soittaisin vanhemmilleni ja pyytäisin anteeksi ja palaisin ruotuun. Mutta mikään ei tullut. Tunsin oloni tavalliseksi, ehkä jopa helpottuneeksi. Tuntui kuin olisin saanut vain olla ensimmäistä kertaa vuosiin. Yöllä en saanut unta. Istuin keittiössä, join haaleaa teetä ja kuuntelin musiikkia, jota ennen kuuntelin salaa kuulokkeilla. Musiikkia, jota äiti olisi kutsunut meluksi. Nauroin hiljaa itsekseni. Jokainen sävel herätti minussa jotain, jonka olin pitkään tukahduttanut. Kirjoitin Aapolle viestin. Kiitos, että tulit mukaan. Vastaus tuli heti. Melkein järjettömän nopeasti. Mielelläni. Jos tarvitset taas seuraa, kerro vain. Tai vaikka et tarvitsisi. Luin rivit yhä uudelleen. Sitten kirjoitin. Nähdäänkö huomenna? Ilman pukua, ilman roolia. Lähetin viestin ja säikähdin itseäni. Kuka olin, kun yhtäkkiä halusin jotain, kun pyysin jotakuta? Aapo vastasi. Kyllä. Sano vain, minulla on aikaa. Seuraavana päivänä puin vanhat farkut ja yöpaidan, en silitettyä paitaa enkä korkkareita. Se oli mukavin tunne kuukausiin. Vedinkin vielä villapaidan ja kävelin puistoon. Aapo odotti jo penkillä. Hänellä oli kulunut nahkatakki ja paksu huivi. Vieressä oli pahvimuki kahvia. Kun hän näki minut, hän nousi ja vilkutti. Se oli maailman tavallisin ja kaunein tunne. Kävelimme hitaasti puiston läpi. Kerroin hänelle juhlasta, vieraista ja naamioista, joita perheessäni kutsutaan normaaliksi. Aapo kuunteli. Joskus hän nyökkäsi tai kysyi, mutta enimmäkseen antoi minun puhua, kunnes sanat loppuivat. Lopulta istuimme rantakivelle veden ääreen. Aurinko oli matalalla ja tunsin poskieni puutuvan kylmästä. Etkö puhuisi mieluummin ihmisille, jotka ymmärtävät sinua, kysyin. Aapo pudisti päätään. Ihmiset, jotka ymmärtävät, toistavat samoja sanoja. Se on tylsää. Minun oli pakko hymyillä. Emme puhuneet enempää. Hiljaisuus oli miellyttävä ja rehellinen. Katsoin vettä ja kuvittelin, kuinka kaikki vanhempieni suunnitelmat lipuivat pois virran mukana. Illalla hyvästelimme toisemme puiston portilla. Aapo ei kysynyt, näemmekö taas. Minua nauratti. Hän vain tiesi sen. Ja minä myös. Kotona odotti uusi puhelu äidiltäni. En vastannut. Sitten tuli vielä yksi. Annoin sen soida, kunnes näyttö pimeni. 3 tusinaa viestiä. Pelkkää vihaa, pettymystä, kiristystä. Viimeinen viesti sisälsi vain sanan ole kiltti. Peukaloni leijui näytön yllä. Tiesin, miten peli jatkuu. Ensin uhataan, sitten anellaan. Äitini oli hionut sen taidoksi. Silti tunsin piston, kun luin viestin uudelleen. Hän voi vaatia minulta kaikkea, mutta ei että luovun itsestäni.
Ei enää. En vastannut. Avasin ikkunan, ikään kuin raikas ilma voisi oikeasti auttaa. Alhaalla ajoi auto ikkunat auki. Kovaa musiikkia kantautui ylös. Ihmiset nauroivat kadulla, vaikka oli maanantai. Olin aina luullut, että oikea elämä alkaa vasta, kun valmistun. Saan hyvän työn, menen naimisiin. Mutta nuo ihmiset vain elivät, kuin eivät olisi koskaan allekirjoittaneet sopimusta, joka vaatii enemmän. Yöllä näin outoja unia. Vanhempani istuivat sohvalla ja kantoivat ohuita, läpinäkyviä naamioita. He eivät sanoneet mitään, mutta heidän silmänsä seurasivat minua. Yritin paeta, mutta joka kerta oven takana seisoi Aapo, nuorempana, hauraana, eksyneenä. Ojensin käteni häntä kohti, mutta hän vetäytyi. Lopulta istuimme vierekkäin rantamuurilla. Katsoimme veteen, emmekä tienneet, mihin virta veisi. Seuraavana aamuna pääni oli tyhjä. Keitin kahvin, istuin keittiön pöydän ääreen ja odotin. Mitä odotin? Rohkeutta, nälkää, uutta ajatusta. Lopulta laitoin kengät jalkaan ja lähdin ulos. Kiersin katuja, kunnes putosin toiseen kahvilaan ja jäin istumaan. Tunsin puhelimeni taskussa, yhtä elävänä kuin toinen pulssi. Kun lopulta otin sen esiin, odotti 5 uutta viestiä äidiltäni. En lukenut yhtäkään loppuun. Avasin tyhjän keskustelun ja kirjoitin Aapolle. Onko sinulla aikaa tänään? Vastaus tuli alle minuutissa. Minne haluat mennä? Mietin hetken ja kirjoitin, yllätä minut. Hetken päästä hän vastasi. Kello 13 Korkeasaaren portilla. Tuon jotain mukanani. Siinä kaikki. Ei turhia hymiöitä, ei selityksiä. Laskin puhelimen ja tunsin, kuin olisin juuri ostanut menolipun ilman paluuta. 1:05 olin sovitussa paikassa. Aurinko paistoi vinosti. Akvaarion edessä pyöri puolikkaita perheitä rattaiden ja värikkäiden takkien kanssa. Aapo odotti jo. Hänellä oli paperipussi kädessä, farkut, nauhakengät ja avoin paita teepaidan päällä. Hän vilkutti ja virnisti. Hymy oli erilainen kuin eilen, avoimempi, rauhallisempi. Arvasin, että hän ymmärsi sanattakin, mitä tarvitsin. Sanoin moi, ja hän antoi pussin käteeni ilman selityksiä. Sisällä oli 2 kebabrullaa, vielä lämpimiä ja tulisella kastikkeella, sekä pieni oluttölkki. Aamiainen, hän sanoi. Nauroin ja kastike valui sormilleni. Istuin hiljaa penkillä. Seurasimme liikennettä. Sitten Aapo sanoi, sinun ei tarvitse todistaa heille mitään enää. En kääntänyt katsettani pois. En myöskään vastannut. Minulla ei ollut sanaa sitä vastaan. Hetken päästä kysyin, entä sinun perheesi? Hän pyöräytti silmiään kevyesti. Pitkä tarina. Olen aina asunut yksin. Sairaan mummini lisäksi minua ei tunne kukaan. Hän katsoi ohitseni, kuin lukisi tiiliseinän kuvioita. Kysyin hiljaa, etkö koskaan halunnut kuulua joukkoon? Aapo hymyili. Totta kai, mutta huomasin, että on helpompaa olla vieras kuin kadottaa itsensä. Emme puhuneet pitkään aikaan. Hiljaisuus oli tällä kertaa erilainen. Se oli tila, jossa jokin sai kasvaa rikki menemisen sijaan. Myöhemmin kuljeksimme betonisavannissa, söimme jäätelöt seisten ja katselimme haita akvaariossa. Mietin, millaista on elää samaa sinistä joka päivä, mutta olla vapaa odotuksista. Äitini olisi sanonut, että hait on tehty uimaan eteenpäin, muuten ne kuolevat paikalleen. Minä ajattelin, että paikallaan olo voi myös olla rauha. Illalla katujen risteyksessä Aapo kysyi, teetkö huomenna taas niin kuin he tahtovat? Pudistin päätäni. En vielä tiedä. Hän katsoi minua pitkään. Näytät väsyneeltä, hän sanoi. Olenkin, myönsin. Sitten hän tarttui käteeni. Ensimmäistä kertaa, ei kohteliaisuudesta,
vaan luonnostaan. Hänen sormiensa lämpö yllätti minut. Jos haluat, kerro vain, hän sanoi. Siinä kaikki. Menin kotiin. En sytyttänyt valoa. Istuin avoimen ikkunan ääreen, kuuntelin alhaalta kantautuvia ääniä ja tunsin, kuinka sydämeni rauhoittui hitaasti. Äiti kirjoitti taas. Tällä kertaa hän myös soitti. Annoin puhelimen soida. Hän ei luovuttaisi, mutta tunsin ensi kertaa, että oma ääneni voisi olla kovempi kuin hänen. Otin paperin ja kirjoitin listan. Ei tehtäviä, vaan sitä, mitä oikeasti haluan. Elää tavallisesti, valehdella vähemmän, nähdä Aapo uudelleen, lakata olemasta vieras omassa elämässäni. Laitoin listan pöydälle ja tiesin, tämä oli ensimmäinen askel. En olisi ikinä uskonut, että seuraava päivä tuhoaa kaiken, mutta niin kävi. Kaikki alkoi viattomasti. Olin keskustassa, koska halusin ensimmäistä kertaa viikkoihin kampaajalle. Halusin vain tuntea, miltä muutos tuntuu. Kävelin kaduilla, otin peiliselfieitä ja ostin kahvin, liian kalliin ja liian makean. Puhelimeni tärisi koko ajan, mutta sivuutin sen. Tiesin, että soittaja oli äitini. Olin päättänyt, ettei hän pääse tänään läpi. Oli varhainen iltapäivä, kun Aapo viestitti. Olen lähellä. Haluatko kävelylle? 5 minuuttia myöhemmin tapasimme vanhan kauppahallin edessä. Aapolla oli iso ostoskassi, niin täynnä, että se meinasi revetä. Hymyilin leveästi. Taasko mummollesi? Hän virnisti. Nosti kassia kuin kultaharkkoa ja sanoi, hän syö vain tämän leipomon leipää. Luulen, että hän tekee sen vain ärsyttääkseen minua. Kuljimme rinnakkain sivukaduilla ja puhuimme turhista asioista. Tunsin ajatusten kiertävän päässäni kuin eilisen akvaarion kalat. Halusin kysyä Aapolta, ajatteeko hän usein minua vai pitääkö hän vain seurasta? En uskaltanut, koska pelkäsin vastauksen satuttavan. Pysähdyimme risteykseen, koska valo oli punainen. Aapo katsoi minua. Hän kääntyi kokonaan minuun päin ja tunsin, miten vakava hän oli. Halusin kertoa sinulle jotain, hän sanoi. Okei. Hän aloitti, mutta ohi ajava pakettiauto keskeytti hetken. Kun melu hävisi, myös hetki katosi. Aapo pudisti päätään, hymyili ja sanoi, ei niin tärkeää. En kysynyt enempää. Jatkoimme matkaa ja päädyimme kahvilaan, joka näytti olohuoneelta. Aapo tilasi teetä mummilleen ja kahvin itselleen. Minä otin kuuman kaakaon, koska halusin tehdä kaiken, mikä nolostuttaisi äitiäni. Istuin ikkunassa ja katselin ohikulkijoita. Aapo kertoi koulustaan. Hän oli luokan pienin. Hänen piti aina taistella ja hän oppi peittämään toiveensa. Tunnistin itseni siitä ja tunnin kuluttua meidän piti lähteä. Aapon mummi odotti, enkä halunnut pidätellä häntä. Hyvästelimme kahvilan edessä, mutta tällä kertaa hän suuteli poskeani, lyhyesti ja vahvasti. Tunsin kohdan vielä kävellessäni kotiin. Kun avasin asunnon oven, puhelin soi. En halunnut vastata. Numero oli vieras. Silti nostin luurin. Se oli Taneli. Hän kuulosti siltä kuin olisi puraissut naulaan. Elisa, meidän täytyy puhua. En usko, Taneli. Hänen äänensä koveni, kuin kurkussa olisi ollut vahvistin. Sinulla on ongelma, ja sen nimi on Aapo Laine. Kylmä kulki heti läpi kehoni. Mitä sinä selität? Et tiedä hänestä mitään. Hän piti tauon ja jatkoi. Hän ei ole se, joksi häntä luulet. Yritin lopettaa puhelun, mutta kuulin Tanelin vetävän henkeä. Hän on ollut vankilassa. Petoksesta ja varkaudesta. Onko uusi poikaystäväsi siitä ylpeä? Vai etkö edes tiedä? Oksetti heti. Halusin huutaa Tanelille, mutta ääneni katosi. En usko sanaakaan. Saan sanottua. Puhut hölynpölyä. Taneli nauroi lyhyesti, katkerasti. Kysy häneltä itse.
Ehkä hän kertoo. Hän katkaisi puhelun. Tuijotin puhelinta enkä tiennyt, pitäisikö huutaa vai itkeä. Kävelin kuin kone kylpyhuoneeseen, suljin oven ja istuin lattialle. Valkoiset kaakelit sattuivat silmiin. Ajattelin Aapoa, sitä keveyttä välillämme ja sitä lasiseinää, joka nyt seisoi siinä. Kirjoitin hänelle. Voimmeko nähdä? Heti. Hän vastasi. Toki. Missä? Annoin osoitteeni. Puolen tunnin kuluttua ovikello soi. Aapo seisoi portaikossa. Kun avasin oven, tiesin, että halusin silti nähdä hänet. Aivan sama, mitä Taneli oli sanonut. Mitä tapahtuu? Aapo kysyi heti. Päästin hänet sisään. Hän ei katsellut ympärilleen, vaan istui suoraan keittiön pöydän ääreen. Istuin häntä vastapäätä. Minun täytyy kysyä sinulta jotain, ja haluan rehellisen vastauksen. Hän nyökkäsi. Oletko ollut vankilassa? Hänen kasvoillaan värähti. Sitten hän sanoi, olen. Näköni sumeni hetkeksi. Olin odottanut, että hän nauraa asian pois, mutta nyt tiesin, että se oli totta. Miksi et kertonut? Aapo katsoi käsiään, kuin ne olisivat syy. Halusin, että näet minut ensin ihmisenä. Et sellaisena, jona muut minua pitävät. En tiennyt, mitä sanoa. Hän jatkoi. Tein tyhmiä asioita. Ei niin kuin he kertovat, mutta ei paremminkaan. Näin, että hän kertoisi kaiken, jos kysyisin. En tiennyt, mitä kysyä. Oletko vaarallinen? Kuiskasin. Hän pudisti päätään voimakkaasti. En halunnut satuttaa ketään. Se vain tapahtui. Ketju tyhmiä päätöksiä ja pelkoa. Oli hetki, jolloin istuin Aapoa vastapäätä ja tiesin kaiken, ja silti en mitään. Elämästä tuli äkkiä 2 kertaa vaikeampaa, mutta myös 2 kertaa todellisempaa. Nousin ja menin ikkunalle, koska pelkäsin katsoa häntä, tai että hän katsoisi minua. Alhaalla kulki ohikulkijoita. Kenelläkään ei ollut aikaa pysähtyä. Ajattelin, ehkä he näkevät vain pinnan, ja ehkä olen heistä pahin. Luulin aina näkeväni kaiken läpi, mutta nyt sisälläni oli tyhjyys, joka pelotti. Haluatko, että lähden? Aapo kysyi varovaisemmalla äänellä kuin koskaan. Pudistin päätäni. Halusin hänen jäävän, vaikka en löytänyt sanoja. Hän nousi, astui viereeni ikkunalle, niin lähelle, että tunsin hänen hengityksensä poskellani. Voit kysyä mitä vain, Aapo sanoi. Jos haluat. Olin hetken hiljaa. Sitten kysyin, kuinka kauan? Hän kohautti olkapäitään, kuin kertoisi kuluneen tarinan. 4 vuotta. 2 niistä nuorisovankilaa. Menetin malttini, menetin kaiken yhdessä yössä ja luulin voivani saada sen takaisin järjettömällä tavalla. Katsoin häntä ja halusin uskoa, että se oli ohi, mutta näin myös varjon hänen kasvoillaan, kuin jotakin olisi vielä kertomatta. Mikä oli niin pahaa, että teit sen? Hän hymyili vinosti. Nainen, tai se, mitä näin hänessä. Laitoin kaiken likoon ja lopulta olin yksin. Ajattelin, että se voisi olla myös minun tarinani, vain näkymättömämpänä. En ollut koskaan riskeerannut kaikkea kenenkään vuoksi. En edes tiennyt, miltä se tuntuu. Aapo nojasi ikkunalautaan ja katsoi alas liikenteeseen kuin akvaarion ilman lasia. Sen jälkeen en halunnut enää todistaa mitään. Halusin vain, että joku uskoo, että olen enemmän kuin leima. Katsoin häntä. Hän puhui totta. Ehkä ensimmäistä kertaa. Ei vain minulle, vaan ylipäätään. En tiennyt, miten reagoida. Kuvittelin äitini nyt. Käsi suun edessä. Kalpea järkytyksestä. Puhelin jo valmiina kertomaan muille. Huomasin, kuinka vähän hänen mielipiteensä minua kiinnosti. Kysyin, oletko nyt toinen ihminen? Hän hymyili, avoimemmin, melkein surullisesti. Olen molempia. Se, joka olin, ja se, joka ei halua palata.
Istuimme pitkään hiljaa. Ulkona pimeni ja ikkunat heijastivat kasvomme kuin kaksoiselämä. Tiesin, että minun pitäisi joskus pyytää häntä lähtemään tai jäämään, mutta en tiennyt, miten se tehdään. Aapo nousi ylös ja suoristi paitansa kuin olisi toimistossa. Mä lähden nyt, hän sanoi, jos et halua, että jään. Hän otti takkinsa ja käveli ovelle, hitaasti ilman kiirettä. Seisoin yhä ikkunalla ja tiesin, että hetki oli nyt tai ei koskaan. Aapo, huusin ennen kuin hän ehti avata. Hän kääntyi hiljaa. Haluan, että jäät. Hän huokaisi kuuluvasti, istui takaisin keittiötuolille eikä puhunut. Keitin 2 kuppia teetä, koska en tiennyt muuta tapaa täyttää hiljaisuutta. Lopulta vain olimme siinä, sellaisina kuin olimme. Aapo kertoi mummistaan ja minä vanhempieni hotellista. Puhuimme kaikesta, mutta emme enää siitä, mitä oli tapahtunut. Tuntui kuin meillä olisi sopimus. Olemme rehellisiä, mutta emme julmia. Kun ulkona pimeni, sytytin kynttilän, en romanttisen hetken vuoksi, vaan koska valo lämmitti meitä. Aapo tarttui lopulta käteeni ja annoin hänen. Minua pelotti ja minulla oli toivoa, eikä minua haitannut tuntea molempia. Sinä yönä en nukkunut. Aapo makasi sohvallani ja kuulin avoimesta ikkunasta tuulen kulkevan yli kaupungin. Aamulla kaikki oli muuttumatonta ja silti mikään ei ollut entisellään. Tiesin, että menneisyyni jakautui nyt 2 polkuun. Toinen polku oli se, jossa palvelin perheeni järjestelmää. Toinen oli se, jossa elin Aapon ja virheitteni kanssa. Lähetin äidilleni tekstiviestin. Minulla on kaikki hyvin. Ei selitystä, ei anteeksi pyyntöä. Makasin sängyssä puoleen päivään, kun Aapo nukkui käpertyneenä sohvalla vastapäätä. Kuulin hänen tasaisen hengityksensä, mutta joskus hänen hartiansa nykivät, kuin hän torjuisi unensa varjoja. Ajattelin, että ehkä näimme samaa painajaista, mutta hänen unensa piilottivat nimensä paremmin. Seurasin, miten valo huoneessa muuttui. Varjot seinällä kasvoivat ja kutistuivat, riippuen pilvestä tai auringon säteestä. Luulin, että 1 viesti äidille riittäisi, ja voisin aloittaa alusta, mutta se ei ollut helppoa. En päässyt vanhempiani pakoon, edes unissani. Niissä olin taas lapsi, käytävässä, odottamassa, että viereisen huoneen äänet hiljenisivät. Joskus äänet eivät koskaan palanneet, vaan kasvoivat joksikin, joka söi kaiken muun. Keitin meille kahvia ja laskin kupit pöydälle mahdollisimman hiljaa, kuin rituaali suojaisi meitä sanoilta. Aapo hieroi silmiään, nousi ja katsoi minua, kuin tietäisi, että päivä oli eilistä raskaampi. Emme juurikaan puhuneet. Kysyin, haluaako hän maitoa kahviin. Hän pudisti päätään. Sitten olin pitkään hiljaa, koska en tiennyt, minne viedä puhetta. Halusin kysyä, näkeekö hän painajaisensa hereilläkin, mutta sanat juuttuivat kurkkuun. Hän olisi varmaan vastannut kyllä. Lopulta vedin villapaidan ylleni, vaikka patteri oli päällä. Istuin parvekkeelle ja tuijotin sisäpihalle. Alhaalla eräs mies poltti tupakkaa verkkareissa ja näytti siltä, ettei mikään kiinnosta, kunhan aamu loppuu. Aapo istui viereeni kysymättä, tarvitsenko seuraa. Imaisin kylmää savua, vaikka en itse tupakoi. Halusin vain tuntea jotain, mikä ei ollut minusta itsestäni. Aapo ei sanonut mitään, mutta katseesta näin, että hän ymmärsi puhumattomat sanani. Ehkä se erottaa hänet muista. Hän ei pakene, kun vaikeudet tulevat. Pysyimme ulkona pitkään, kunnes sormeni puutuivat. Sisällä keräsin rohkeuteni ja käännyin hänen päin. Miksi et kertonut heti, mitä oli tapahtunut? Huomasin ääneni vapisevan. Aapo katsoi minua kuin olisi tiennyt, että kysymys tulee.
Se ei ole niin helppoa, hän sanoi. Kun sinut leimataan rikolliseksi, olet ikuisesti se lehden tyyppi. Ihmiset eivät halua kuulla tarinaa. He uskovat, mitä haluavat. Sanoin. Mutta minä haluan tietää, mitä tapahtui. Sinulta, en Tanelilta, en netistä. Aapo hengitti syvään. Hän puristi huulensa yhteen ja katsoi lattiaan, kuin etsisi sanoja laattojen välistä. Olin 17. Pelkäsin, etten koskaan pääse minnekään. Vanhempani eivät olleet läsnä. Mummi oli sairas ja korttelin tyypit olivat kovempia kuin minä ikinä. Sitten tapahtui se juttu. Hän vaikeni. Odotin. Hän jatkoi. Murtovarkaus. Ei mitään suurta, vain vähän rahaa. Lopulta summa ei riittänyt edes vuokraan. En tiedä mikä oli pahempaa, että jäin kiinni vai että edes yritin. Hän nauroi hiljaa, mutta ilman iloa. En sanonut mitään. Tiesin, ettei tarina ollut vielä lopussa. Ja sitten oli Maria. Hän oli tyttöystäväni. Halusimme karata jonnekin, missä kukaan ei löytäisi meitä. Lopulta hän kertoi kaiken poliisille, koska pelko voitti rakkauden. En voi edes tosissaan syyttää häntä. Kysyin, kadutko sinä? Tiesin, että kysymys oli liian suuri yhteen hetkeen, mutta pakko oli. Aapo katsoi minua suoraan. En tiedä kadunko tekoani, mutta kadun, että he näkevät minussa vain sen. Nyökkäsin. Ymmärsin lauseen paremmin kuin hän arvasikaan. Istuimme kauan vierekkäin sanomatta sanaakaan. Olisin halunnut itkeä, mutta en pystynyt. Tuijotin kattoon ja toivoin, että joku sammuttaisi menneisyyden, sekä hänen että minun. Illalla ovikello soi. Säikähdin, koska en odottanut ketään. Aapo jähmettyi. Menin ovelle, kurkistin ovisilmästä ja sydämeni pysähtyi hetkeksi. Isäni seisoi käytävässä, takki yllä, kasvot kuin veistos. Avasin. Hän astui sisään kuin asunto olisi yhä hänen. Hän näki Aapon ja tajusi heti, että se oli juhlan poika. Elisa, hän sanoi niin hiljaa, että tiesin tilanteen olevan paha. Meidän täytyy puhua. Kaikkien kolmen. Aapo nousi. Näytti hetken pienemmältä, aivan kuin olisi taas 17. Isä vajosi tuolille kuin suojaksi hyökkäystä vastaan. Hän mittasi Aapon katseellaan, niin kylmästi, että palelin. Kuulin, että teillä on rikostausta. Aapo nyökkäsi. Mitään ei ollut enää salattavaa. Isä kääntyi minuun. Tällaisen miehen kanssa, sinä olet nyt tekemisissä. Kaiken sen kasvatuksen jälkeen, kaiken sen, mitä olemme uhranneet. Tiesin, että tästä tulisi likaista. Isä jakoi elämän voittoihin ja häpeään. Hän katsoi minua kuin huonoa sijoitusta, joka pitää kirjata tappioihin. Hän huokaisi nenän kautta, kädet ristissä, ja puhui sitten Aapolle, muodollisena kuin juuri irtisanotulle kollegalle. Olen rehellinen. Olitte nolonäkyjuhlissa. Kukaan ei ymmärtänyt, miksi tyttäreni toi. Hän kohotti kulmakarvaansa. Rikollisen näytille. Haluatteko tuhota meidät? Aapo ei vastannut. Tunsin sisälläni kylmän puristuksen, mutta en liikkunut. Isä hiljeni, mutta sanat olivat terävät kuin veitsi. Minulla on testamentti, Elisa. Kaiken, mikä pitäisi kuulua sinulle, voin 5 minuutissa lahjoittaa eläinsuojalle. Muista se, ennen kuin tuot tällaisen tänne uudestaan. Se oli kuin ohjus, mutta pysyin tyynenä. Ehkä siksi, että tiesin tämän päivän tulevan. Isä kääntyi taas Aapoon. Ja te, herralaine, haluaisin puhua kanssanne hetken ulkona. Aapo nousi. Yritin tarttua häneen, mutta käteni liimautui tuolin käsinojaan. He lähtivät käytävään. Kuulin hiljaisia sanoja oven läpi. Pysy hänestä erossa.
minulla on vahvoja ystäviä. Voin todistaa kaiken, et ole ensimmäinen, joka haastaa perheeni. Aapo ei vastannut. Kuulin vain hiljaisen ymmärretty ja sitten hiljaisuuden. Kun Aapo palasi, hän vältti katsettani. Tiesin, että hän lähtisi nyt. Ja tiesin, etten voinut estää häntä. Hän otti takkinsa, puki sen ja käveli ohitseni sanomatta sanaakaan. Isä seisoi vielä hetken, sitten paiskasi oven kiinni. Jäin yksin. Huoneen ilma loppui melkein heti. Olisin voinut soittaa vanhemmilleni ja perua kaiken. En enää pystynyt siihen. Olin nähnyt ja sanonut liikaa palatakseni. Istuin lattialle, selkäpatteria vasten, ja odotin jonkun palaavan. Kukaan ei tullut. Lähetin Aapolle viestin. Kaikki hyvin? Hän ei vastannut. Ei sinä iltana eikä aamulla. Menin töihin ja esitin, että kaikki on normaalia, mutta sisälläni oli tyhjä reikä. Kirjoitin hänelle uudelleen pitkän tyhjän rivin kahvista, säästä ja Helsingin taivaasta. Yhtäkään vastausta ei kuulunut. Äiti soitti taas. En vastannut. Tiesin, että hän yrittäisi olla nyt lempeä, mutta en halunnut murtua. Viikon päästä, kun toivo oli jo vähissä, postissa odotti kirje. Suttuinen käsiala, ei lähettäjää. Avasin sen rappukäytävässä. Elisa, anteeksi, että lähdin. Isäsi on oikeassa. En ole se, mitä tarvitset. Yritin antaa sinulle jotain erilaista, mutta toistin omat virheeni. Toivon, että löydät jonkun, joka ei käytä menneisyyttäsi sotana. En unohda sinua koskaan. Aapo. Istuin portaille kirje kädessä ja annoin ihmisten kulkea ohi. Jotkut katsoivat. Toiset eivät huomanneet. Kukaan ei pysähtynyt. En tiennyt, miten jatkaisin. Tiesin vain, etten halunnut elää näin enää. Olin menettänyt ensimmäistä kertaa jotain, joka oli muutakin kuin asema. Se oli tunne. Seuraavat päivät olin kuin kone. Kävin töissä, puhuin vähän, söin vielä vähemmän. Öisin makasin hereillä ja tuijotin valoa, joka tihkui sälekaihtimien raoista. Ajattelin Aapoa, hänen sanojaan ja kaikkea, mitä ei koskaan lausuttu. Jossain puolen yön jälkeen heräsin, kun puhelin värisi hiljaa. Numero oli tuntematon. Epäröin hetken. Sitten vastasin. Kukaan ei puhunut. Kuului vain hentoa hengitystä linjan toisesta päästä. Sanoin, hei. Taas ei ääntäkään, vain heikko, katkeileva kohina, kuin joku olisi ulkona tuulessa. Sitten linja katkesi. Istuin pitkään pimeässä ja mietin, oliko se Aapo, pelkkä virhe, vai palaako kaikki aina takaisin, vaikka karkotan sen. En vastannut, en nukkunut, en tuntenut mitään. Muutaman päivän kuluttua päätin mennä Aapon mummille. Hän asui vanhassa kerrostalossa, katutasossa. Aapo ei ollut koskaan antanut osoitetta, mutta löysin sen hänen nettiprofiilistaan. Tiesin, miten hullulta se kuulosti, mutta muuten en saisi vastauksia. Rappukäytävä tuoksui kaalilta ja pyykinpesuaineelta. Koputin oveen. Pieni, hopeahiuksinen vanha nainen avasi kukkapuserossa. Hän katsoi minua kuin olisi odottanut minua. Te olette Elisa, eikö niin? Nyökkäsin hämilläni, kun hän keitti minulle teen, jota en voinut kieltäytyä. Pikkuruisessa olohuoneessa tuoksui viherkasvit ja vaniljasokeri. Hänen nimensä oli rouva Laine, mutta hän vaati, että kutsun häntä mummiksi heti. Hän työnsi minulle höyryävän kupin ja sanoi, Aapo on kertonut teistä paljon. Hyvää, mutta myös sen, että ette tiedä hänestä paljoa. Meinasin hörähtää juomaani. Kertoiko hän, miksi hän lähti, kysyin. Mummi hymyili surullisesti, kuin haluaisi silittää minua, mutta hänen kätensä pysyivät pöydällä.
Lapseni on tehnyt virheitä kyllä, mutta hän ei ole paha ihminen. Hän miettii aina, mitä muut ajattelevat. Hän ei halunnut, että tuntisit häviäväsi, kun olet hänen kanssaan. Hänen äänensä oli pehmeä, mutta ei heikko. En tiennyt, mitä sanoa. Tuijotin vain hänen käsiään, sinisiä suonia ja ohuita arpia. Tiedän hänestä kaiken, myös vankilan. Se oli aikoinaan kaikissa lehdissä. Hän kohautti olkapäitään. Ja tiedättekö, ennen sitä oli vielä pahempaa. Et voi tajuta, miltä tuntuu uskoa, ettei ole mitään arvoa. Ehkä minä tajusin, mutta en uskaltanut myöntää. Mummi otti kulauksen teetä ja jatkoi. Aapon äiti oli tyttäreni. Hän jätti pojan aikaisin. Hän pyyhkäisi nenänsä hihalla. Aapo oli aina erilainen, herkkä, mutta myös vihainen maailmalle. Yritin tehdä kaiken oikein. Mutta sellainen poika haluaa lopulta taistella itse. Ja sitten, no niin. Sitten tehdään vääriä valintoja. Hän katsoi minua, kuin minun pitäisi ymmärtää. Yritin nyökätä, vaikka päässäni kohisi. Olin katsonut Aapoa kuin projektia. Jotakuta, jonka pelastaisin voidakseni itse paremmin. Mummi kumartui lähemmäs. Hän ei koskaan kertonut, kuinka vaikeaa se aika oli. Vai mitä? Pudistin päätäni. Mummi hymyili vinosti. Hänellä oli ennen ystäviä, hyviä, mutta he myivät hänet, kun tuli tiukkaa, kuten usein käy. Ja kun hän pääsi ulos, kukaan ei halunnut olla hänen kanssaan, paitsi minä. Sanoin, että jonain päivänä joku näkee, että hän on enemmän kuin virheensä. Nielaisin. Kurkkuni vapisi. Hän siirsi kuppinsa sivuun ja laski kätensä omani päälle. Iho tuntui paperin ohuudelta. Kuvittele, että kaikki katsovat sinua kuin eläintä tai kuin sairautta, joka tarttuu. Silmäni alkoivat kirvellä. En ollut koskaan nähnyt tällaista. Minun maailmassani kukaan ei kaatunut näin syvälle. Virheet peitettiin hymyllä tai rahalla. Elisa. Hän lausui nimeni kuin uuden sanan. Jos pidät hänestä oikeasti, kuuntele sydäntäsi. Älä heitä, jotka eivät tunne pelkoa. En tiedä kauanko istuimme siinä. Lopulta halasin häntä. Hän tuoksui laventelilta. Lupasin etsiä Aapon. Hän nyökkäsi, aivan kuin olisi odottanut juuri sitä. Kun seisoin taas kadulla, olin entistäkin hämmentyneempi. Kävelin reunakivetystä ilman määrää, kunnes pysähdyin kioskille. Ostin kolan ja vanhan sanaristikon, jota olisi jotain kädessäni. Puhelin värisi. Äiti. 20 kertaa. Pyyhkäisin viestit pois. Tiesin, mitä minun piti tehdä. Minun piti löytää Aapo. En siksi, että halusin pelastaa hänet, vaan koska ymmärsin ensi kertaa, miten taistellaan ihmisen puolesta, joka ei pyydä apua. Etsin häntä sieltä, missä hän usein oli, puiston lähteellä. Penkki oli tyhjä, mutta selkänojalla oli lappu. Kynällä, vinosti ja nopeasti. Olen joella. Pitää ajatella. Lähdin juosten, suojatien yli, grillikojujen ohi, joen rantaan. Hän istui siellä, jalat melkein vedessä, niin ajatuksissaan, että huomasi minut vasta kun istuin viereen. Hän katsoi ylös, eikä hänen kasvonsa olleet lehdenpojan, vaan ihmisen, joka oli kantanut liikaa. Istuimme hiljaa kauan. Sitten Aapo sanoi, halusin, että sinulla olisi parempi. Joku, joka ei pelkää menettää kaikkea. Tartuin hänen käteensä. Pelään, etten tunne mitään, Aapo. Että päädyn elämään kuin vanhempani. Mieluummin yritän jonkun kanssa, joka tietää, miltä kipu tuntuu. Hän katsoi minua kuin olisin antanut lahjan. Istuimme, kunnes tuli pimeää. Kaukaa kuului klubin musiikkia, ja veden valot olivat kuin lupauksia, joita ei tarvitse pitää. En tiennyt,
mitä seuraavaksi tapahtuu. Mutta ensi kertaa halusin tietää. Samana yönä kirjoitin äidille sähköpostin. En tekstaria. Kirjoitin, että teen omat päätökseni, että rakastan Aapoa, että en enää elä listalla, vaan omassa elämässäni. Vastausta ei tullut koskaan. Oli outoa, miten elämä muuttui, kun uskalsi sulkea oven. Jäin Helsinkiin vain muutamaksi kuukaudeksi. Saimme Aapon kanssa töitä Itämeren rannalta, pienestä kylästä, jota kukaan ei tunne. Hän työskenteli puutarhalla. Minä aloitin kirjakaupassa. Se ei ollut kiiltokuvien elämä, mutta se oli ensimmäinen, joka tuntui omaltani. Asuimme asunnossa, josta näki veden. Ensimmäiset yöt en nukkunut, koska en tuntenut aaltojen kohinaa. Kesti hetken tajuta, ettei se ollut pelottavaa, vaan pysyvää, vaikka kaikki muu katoaisi. Alussa Aapo liikkui paljon. Hän juoksi rannalla tai istui tuntikausia parvekkeella vanhan kirppiskitaran kanssa. Joskus hän soitti lauluja, joita en tuntenut, ja kuuntelin, vaikka hän luuli minun nukkuvan. Kirjoitin äidille joskus, ensin sähköposteja, sitten kirjeitä. Vastausta ei tullut. Ehkä hän todella lahjoitti kaiken eläinsuojalle. Ehkä se oli hyväkin. Isä ei soittanut enää koskaan. En kaivannut heitä, vain joskus sateella tuntui, että osa minusta seisoo yhä käytävässä odottamassa ääniä. Aapo ja minä puhuimme harvoin menneestä. Meillä oli hiljainen sopimus. Kaikki, mikä sattuu, saa jäädä historiaan. Rakensimme tulevaisuuttamme päivä päivältä pienistä asioista. Leivoimme leipää, järjestimme kirjoja, arvasimme vaikeita ristikkosanoja yhdessä. Jonkin ajan kuluttua Aapo kysyi, haluanko lapsia? Olin aina uskonut, etten olisi hyvä äiti. Mutta kun annoin ajatuksen kasvaa, mä pelkäsin vähemmän kuin luulin. Ehkä siksi, että tiesin, mitä tekisin toisin. Mitä en koskaan sanoisi, olet minulle velkaa. Mitä sanoisin aina, sinä riität. Suunnittelimme häät, ei isoja, vain meille. Tilasin mekon itse netistä, ja kun se tuli, se oli liian lyhyt ja läpikuultava. Mutta nauroin vain. Menimme naimisiin paljain jaloin rannalla. Vihkiä tuli naapurikylästä. Aapolla oli kirpputorin puku. Kakkua ei ollut, vain tuoreita sämpylöitä ja kahvia termarista. Se oli elämäni paras päivä. Joskus ajattelin Tanelia. Miten hän olisi reagoinut, jos näkisi minut nyt, onnellisena, ilman kiiltoa? Ehkä hän olisi nauranut, ehkä hän olisi itkenyt. Se ei kiinnostanut minua. Ajattelin äitiä ja kirjeitä, joihin ei koskaan vastattu. Tiesin, etten enää tarvinnut sitä lukua. Olisin halunnut kutsua hänet leivälle, näyttää, kuinka vähän riittää tullakseen kylläiseksi. Mutta välillämme olisi aina muuri. Aapo oli paras ihminen, jonka olin tavannut. Ei täydellinen, mutta aito. Päivinä, joina pohdin liikaa, hän istui viereeni, tarttui käteeni ja kysyi, uskotko, että tämän jälkeen on vielä elämä? Minä vastasin, en tiedä, mutta toivon, että se on yhtä rauhallinen. Talvikuukausina meri myrskysi. Ilma tuoksui suolalta ja nuotiosavulta. Teimme pitkiä kävelyjä ja olimme joskus tunteja puhumatta. Olin oppinut, ettei rakkauden tarvitse olla äänekästä. Se oli kuin vanhan keittiökellon tikitys, aina läsnä, vaikka sitä ei kuunnellut. Sydämeni ei koskaan lyönyt nopeammin kuin sinä yönä, kun kerroin Aapolle pelostani joutua takaisin vanhempieni maailmaan. Hän kietoi kätensä ympärilleni, kädet värisivät hieman, kuin sanoen, ymmärrän sinua. Ja se riitti. Saimme lopulta tyttären. Hänellä oli Aapon ruskeat silmät ja minun jääräpäisyyteni. Nimesin hänet Annaksi erään kirjan hahmon mukaan. Yksikään isovanhempi ei koskaan käynyt. Se ei haitannut. Rakensimme kotimme ilman perintöä,
ja suvun velkaa, vain sillä, mitä meillä oli. Huomasin tulevani yhä enemmän siksi, joksi halusin. Vanha pelko, että joku vaatisi minut takaisin, hiipui. Kirjoitin listoja siitä, miksi en halua muuttua, ja joka ilta päätin, kuuntelin sydäntäni, ja se oli oikein. Joskus mietin, mitä äiti ajattelisi elämästäni, jos näkisi sen. Luulen, ettei hän ymmärtäisi, mutta se on okei. Lopulta ymmärsin, ettei jokaisen tarinan tarvitse päättyä satumaisesti. Joillekin riittää alku, joka ei ole valhetta. En tiedä, tekisinkö kaiken uudestaan, mutta tuntuu, että sydämeni valitsi oikein. Jos opin jotain, niin sen, että sydäntä kannattaa kuunnella aina.